Perkele. Se alkoi aivastuksella sitten video ja... Sielläpä muuten en ole muistanut sannokka, niin... Meikäläisen Aatossa ei kuunnella nimittäin kuin kasettisoittimilla. Kasettisoittimilla, että... 80-90-luvun tuolla mulla on Mattia ja Teppo ja... Katsottava minäpä näitä ihmiset teille, niin... Siinä on kunnon legenda musa, eikä mitään rämmytystä saatana. Mattia ja Teppo perkele mankasta kulmaa, niin... Noi. Jolla jos on vanhoja noita kasettia, niin otan vastaan, se kun haluaa niitä antaa. Ei käytä, niin kuunnellaan autossa, kato C-kasetteja. Kaikki muu on tässä autossa kielletty. Lentää kartanolle. Tässä autossa ei nimittäin vittu mitään anttituiskua kuulella, saatana. Ja minä nyt arvon sen samalla tässä, niin sen. Ne kaksi vaappua, eli kaksi kuhavaappua. Jesse vaappu ja toinen oli käsi tehty vaappu. Joita ei hirveesti, se teki niitä vaappuja, niin 1000 kappaletta vuodessa ja tuota... Niitä ei joka paikasta edes suon, niin se oli se toinen vaappu ja se on ihan uusi Jesse vaappu. Minä olen joskus käyttänyt ja se on kuhanne sillä ja minä siltä nyt katsoin semmonen, eli 113 senttiä on se oikea vastaus. Se on isoin pisin haaki, minkä minä olen suonut ja semmonen kuin Juha Haavisto. Semmosen sieltä, siinähän nyt ei ole niitä vastauksia niin paljon, mutta minä sen nyt katsoin vaan peivasin, mikä sormen alle ossu ja Juha Haavisto, sen niminen kaveri, ja mulle voi sitten laittaa Facebookin kautta tai Pottukorran Facebookin kautta tai minun omaan Facebookin, eli minut löytää nimellä Jouko Kärkkäinen siltä Facebookista varmaan. Nimeen kun löytää, niin ei ole vaikea tunnistaa varmaan kuvan perusteella, että kuka minä olen. Ja tuota, näin nikkäsen, mutta semmoiselle lähti vaaput ja minä pyrin tekemään tässä vielä kauan mittaista muitakin arvontoja, pieniä ja isompia. Ja tuota, Ikeja on tullut muutama kilo tässä jo arvottua ja kaikkea näitä, että pyrii siihen, että saisin nuoria tuettua, mutta tämä nyt on semmoinen yleinen arvot, että en tiedä nyt, että menikö nuorelle vaan vanhemmalle henkilölle, mutta kuiten niin. Ja tuota, nuoria olisi tarkoitus tukkeja jossain vaiheessa. Olisi tarkoitus pitää semmoinen päivä nuorille tuossa Iisalmen puolella. Iisalmen sataamassa vaikka olisi se kohtamispaikka ja siinä voisin käydä, ketkä haluaa jikausta oppia ja vähän muutakin niksiä ja jikauksesta sitten, niin voisin käydä päivän aikana niin siinä nuoria kalassa. Kalassa pitää kahta, että milloin se olisi ja miten saa semmoisen järjestettyä. Eihän se ole mitään muuta kuin videolla sanoa, että tulukkee sinne ja se on siinä. Ja, tuota, voisin siinä käytellä vähän sitten porukkata vennestä kalastamassa. Ja. Ei tässä tämän, kun minä olen tässä nyt menossa Vianankoskelle. Työpäivää viettämään Vianankoskelle ja tuota, käyn vaan siinä vähän koettamassa, otetaan revanssi. Katsotaan, onko se kuhaa vielä siellä. Onhan siinä taimeniäkkiä näitä, mutta katsotaan, olisiko siinä vielä kuhia. Jossain vaiheessa se lähtee takaisin sitten kosketaan sitten järvelle, mutta katsotaan, mitä näkyykö siellä kaloja tänä päivänä. Mutta ei siinä ihmiset mitään. Palaattaa astialle ja muistakaa mineraalisaippua näin kesäisin. Kesää hellittelee, se tahtoo naisilla vähän unohtua aina se takapuolen pyyhintä ja varsin jos siihen vähän alkoholia otettu, niin saattaa pikkupöksyt vähän tuoksahtua illan jälkeen, niin sitä varten on Pottukorran mineraalisaippu, että millä se saadaan se naisen takapuoli sitten puhtaas ja aromit kohdalle, että sehän ei sitähän ei kehto kieltä sinne tunkasta, että muuta, että se on tahto saattaa haista kuin ketun ruoto se tavaraa sillä naisella, niin muistakaa peistä perse, naiset varsinkin, niin naisille varsinkin mulla on semmonen viesti, että kun
kun toi nyt ootta sillä baarissa, että tää vetää nyt kännit, niin kyllä minä sen tiedän, niin kun naisetti, niin hänen sinne eron miehistä, että kun sitä mennään sinne vessaan, niin useille niin persen jäpi pyyhkimättä ja paskatamisen jälkeen kännissä, niin persen jäpi pyyhkimättä, niin pikkusen voisi tässä karvota sen suhteen, että sen takiahan sitä itsekään ei aikoinaan, niin minä välttelin sitä humalaisten akkujen nussimista, että mieluummin nussin se levinpäin ja kävin treffeillä netin kautta, että niin paljon tuli niitä kokemuksia baarin kautta, että oli paskasen paskanen perseen ja kuselle haiseva pillu, niin se niinku jossain vaiheessa alako tuota niin tympäsemään.